Mä voisin näyttää teille vähän millainen paikka tää kylä on, missä tää mökki sijaitsee. Eli tää on 15 kilometriä Kahachakanin keskustasta ja tää on ehkä parista metriä, muutamasta metriä kanttiinsa oleva pikku maaseutukylä. Ensinnäkin tässä on heti mökkien vastapäätä on tämmönen lampi, jonka toisella puolella on tollanen buddhalainen temppeli. Siellä on munkkeja ja nunnia ja sellaista. Sitten täällä on ehkä silmiinpistävää, että täällä on joka puolella kaikki hedelmiä. Ja tässäkin on kasvaa kookoksia. Tuolla on banaanipuita. Tässä on sitten tää pääkatu, eli tosta mennään sinne temppelille päin ja poispäin tätä keskustasta. Ja sitten kun käännytään, niin tästä näkyy sitten keskustaa. Eli tän näköistä seutua. Tai pääkatu on tällainen, että ei mikään hirveä liikekeskusta kyseessä ole. Sitten tässä oikealla on yksi käyn ostaa kahvia ja kokista täältä melkein joka päivä. Pieni kahvila. Tuolla on muun muassa heti sen jälkeen niin on iso limepuu, mistä käytiin hakemaan limeä tossa yksi päivä. Eilinen esittelykierros jäi kesken, kun alkoi sataa ihan oikein kunnolla, niin nyt jatketaan tänään sitten uudestaan siitä, mihin eilen jäätiin. Tähän aikapäivästä kello on nyt aamupäivä, varmaan joku kello 10. On tosi hiljasta, eli sitten alkaa elämä vasta joskus 5-6 aikoihin. Täällä on paljon porukkaa liikenteessä ja melkein joka talo edessä on myynnissä jotain grillattua kanaa tai jotain mehujuttuja tai hedelmiä. Tässä on sitten esimerkiksi yksi paikallinen kauppa, pikkukauppa, jossa on käynyt monta kertaa tai pari kertaa ja ostaa kissanruokaa ja oluttakin ja limpparia ja kaikkea pientä. Alkaakin jo muutaman 100 metrin jälkeen pellot ja tästä jatkuu tie tonne maaseudulle. Mä käännyn tuosta seuraavasta risteyksestä vasemmalle, niin katsotaan mitä siellä on. Ne on kyllä ihan hienoja nämä kadut ja vihreitä ja paljon muun muassa Suomessa huonekasveina olevia kasveja. Siinäkin näkyy sitten papaja heti tien vieressä, mutta ei ole vielä hedelmiä. Ja koiria tietysti hirveästi täällä. Tossakin on tämmönen hedelmäpuu, jossa on tommosia, jota myydään aika. Koiria on paljon. Tossakin on sitten yksi vastapäätä yksi ravintola. Eli kaikkiaan täällä on varmaan muutamia kymmeniä taloja. Voi olla 100 taloa tällä kylällä ja muutama pari kauppaa. Tuolla on kauempana vielä, missä asti en käynyt, niin yksi tai isompi kauppa. Sitten täällä on koulu 5 kilometrin päässä, että se ei ole tällä kylällä. Muutenkin tietysti palveluita aika vähän, mutta kauppoja ja ruokaa löytyy ja kaikki tämmöiset jutut, niin se kyllä riittää.